Marjo, sä puhut myös niin kuin tämmöisestä alueiden tasa-arvosta. Mulla rupeaa soimaan semmoinen vanha mainoslaulu jingle mielessä, kun tää kyllä maalla on mukavaa. Mutta mitä mieltä sä oot tästä alueiden tasa-arvosta ja mitä se sulle merkitsee? Se merkitsee mulle tosi paljon. Mun mielestä pitää olla samanlaiset mahdollisuudet asua maallakin, että siellä on palveluja, että siellä on tieverkkoja, etenkin siellä on kunnon nettiyhteydet, kun ne on kaiken perusta tänä aikana. Että mua inhottaa tämä nykyinen keskittämispolitiikka, mitä nyt on tehty, että kaikki paukut laitetaan vaan näihin isoihin kaupunkikeskukseen. Että yhteistyötä tarvitaan sille, että kaupunki tarvitsee maaseutua ja maaseutu tarvitsee kaupunkia ja nimenomaan, että siellä maallakin saa asua. Maalaisjärkeä eduskuntaan, äänestä Marjoa.